Jotta päästään aiheeseen, niin tiedoksi kaikille, että tällä hetkellä on työn alla kulttuuripolitiikan selonteko, joka tulee linjaamaan sitten ikään kuin tulevaisuuskuvaa kulttuuripolitiikan alalta, ja se tulee sisältämään paitsi pitkän aikavälin tavoitteet, niin varmaan keskeisiä toimia, millä sitten kulttuuria muun muassa kunnissa sitten tullaan kehittämään. Ja tästä aiheesta nyt sitten meillä on tosiaan kaksi alustusta, ja ensimmäisenä meillä on Vappu Renko, ja sitten toisena alustajana meillä on Rosa Meriläinen. Alustusten jälkeen noin 9 aikoihin, niin sitten meillä on mahdollisuus käydä keskustelua aiheesta, ja toivotaan tietysti, että kuulijat siellä linjoilla niin esittävät kommentteja ja kysymyksiä. Tervetuloa vielä kaikille, ja Vappu varmaan aloittaa. Kiitoksia ja oikein hyvää huomenta munkin puolesta ja kiitos kutsusta tulla puhumaan tähän kiinnostavaan tilaisuuteen. Mä oon tosiaan Vappu Renko ja työskentelen tutkijana kulttuuripolitiikan tutkimuskeskus Kuporessa. Ja alustukseni tänään käsittelee kulttuurin alueellisia rakenteita. Mä keskityn nykytilaan, mutta loppua kohden mä pyrin myös avaamaan keskusteluja mahdollisista tulevaisuuksista. Mä oon ollut etenkin Kuporessa tekemässä monia tutkimuksia liittyen nimenomaisesti kuntien kulttuuritoimintaan ja kulttuuripalveluihin kunnissa. Mutta tämä esitys liittyen kulttuurin alueellisiin rakenteisiin pohjaa etenkin mun tuoreeseen väitöstutkimukseen Jyväskylän yliopistossa. Ja tässä tutkimuksessa mä käsittelin alueellisen kulttuuripolitiikan mahdollisuuksia Suomessa suhteessa Ruotsiin. Ruotsihan on hyvin vakiintunut heijastuspinta ja osin myös esimerkki suomalaiselle kulttuuripolitiikalle. Mutta aluetasolla rakenteet on siellä kehittynyt hyvin erilaisiksi. Ja näiden erojen tarkastelu on kiinnostavaa suhteessa alueiden toimintamahdollisuuksiin, ja mä tuun sivuamaan lyhyesti myös Ruotsia tässä esityksessä. No miksi tarkastella juuri alueita kulttuuripolitiikassa? Tälle mun tutkimukselle lähtökohtana oli odotukset, joita kohdistuu yhä enemmän alueisiin myös kulttuuripolitiikassa. Etenkin viime vuosikymmeninä kulttuuri on noussut vahvasti alueellisen kehittämisen keinoksi. Ja alueilla on siten yhä enemmän odotuksia ja myös tarpeita rakentaa sellaista kulttuuripolitiikkaa, joka nousee alueiden omista lähtökohdista. Aluetasollahan toimii hyvin moninaisia kulttuuritoimijoita. On aluehallinnon organisaatioita, on kuntia, on yrityksiä, yhdistyksiä, monenlaisia verkostoja. Mutta tässä mun tutkimuksessa ja esityksessä keskityn nyt rajatusti kulttuurin aluehallintoon ja lähestyn kulttuuripolitiikkaa siten, kun se näiden aluehallinnon toimijoiden näkökulmasta näyttäytyy. Tällä hetkellähän Suomen alueellista kulttuurihallintoa luonnehtii etenkin käsitteet monitoimijuus ja monirajaisuus. Meillä on tällä hetkellä 4 aluehallinnon organisaatiota, joille on lainsäädännössä osoitettu kulttuuripolitiikkaan liittyviä tehtäviä. Näitä on luonnollisesti maakunnan liitot ja lisäksi valtion aluehallintoon kuuluvat aluehallintovirastot eli avit, elinkeino-, liikenne- ja ympäristökeskukset eli elyt sekä taiteen edistämiskeskuksen eli TAIKEN aluetoimipisteet ja alueelliset taidetoimikunnat. Ja mä menen kunkin organisaation kulttuuriin liittyviin tehtäviin vähän myöhemmin tässä esityksessä. Mutta ihan rakenteen tasolla tätä monitoimijaista kokonaisuutta on kiinnostava peilata just Ruotsiin, jossa päävastuu alueellisesta kulttuuripolitiikasta on osoitettu itsehallinnollisille alueille. Ruotsissa toimii myös valtion aluehallintoon kuuluvat lääninhallitukset, mutta kulttuuripolitiikassa niiden tehtävät on varsin kapeasti rajattu tiettyihin kulttuuriperintöasioihin. Tässä kuvassa on nyt pyritty havainnollistamaan tätä monitoimijuutta, jota Suomen kulttuurin aluehallinnossa on suhteessa Ruotsiin. Eli molemmissa maissahan tuo alueellinen taso sijoittuu paikallisen tason eli kuntien ja kansallisen tason väliin ikään kuin hallinnollisesti. Molemmissa maissa aluetasolla toimii sekä maakunnan liittoja, Ruotsissa nimellä alueet, sekä sitten näitä valtion aluehallinnon toimijoita.
Ja nähdään tästä, että Suomessa etenkin noita valtion aluehallinnon organisaatioita on huomattavasti Ruotsia enemmän. Ja tämä toki osaltaan sit vaikuttaa siihen, että miten kulttuurin aluehallinto kokonaisuudessaan toimii ja miten kulttuuripolitiikkaa voidaan eri alueilla rakentaa. Näiden kuvien kautta mä pyrin hahmottamaan myös tätä kulttuurin aluehallinnon monirajaisuutta Suomessa. Eli tässä on kartoilla nyt merkitty kunkin aluehallinnon toimijan toimialueet. Manner-Suomessahan meillä on 18 maakunnan liittoa, 6 avia, 15 elyä, 13 alueellista taidetoimikuntaa ja 11 taiken aluetoimipistettä, jotka on merkitty pisteinä tuohon ihan oikeanpuolimmaiseen karttaan. Ja tässä nähdään aika selvästi, että Suomessa kulttuuripolitiikassa ei olla rakennettu selkeitä alueita. Poikkeuksena tässä nyt on Lappi, jossa noi eri toimialueiden rajat on vastaavia. Täällä Uudellamaalla rajat on myös monin osin vastaavat, lukuun ottamatta tuota avia, joka toimii myös monen muun maakunnan alueella. No mitä nämä eri toimijat sitten nykyisellään kulttuuripolitiikassa tekevät? Maakunnan liitoillahan kulttuuri kytkeytyy tiiviisti päätehtäviin, etenkin alueiden kehittämiseen ja alueen kulttuurin edistämiseen. Maakunnan liitoillahan on laajaa kulttuuritoimintaa, joka vaihtelee eri alueilla ja eri liitoilla. Yleisesti voidaan sanoa, että kulttuuripoliittisiin toimintamuotoihin kuuluu monella alueella tuo rahoituksen kanavointi toimijoille, alueellisten kulttuuristrategioiden laatiminen ja toteutus, tämähän on aktivoitunut etenkin viime vuosina monessa maakunnassa jälleen. Ja keskeistä on tietysti myös tuo verkostojen ylläpito ja kehittäminen omalla alueella, mitä esimerkiksi nyt tämänkin päivän tilaisuus osoittaa. Valtion aluehallinnon organisaatioissa kulttuuriin liittyvät tehtävät vaihtelee paljon. Aveilla tehtävät on varsin rajattuja ja niihin kuuluu nyt etenkin kulttuurin arviointi osana tätä avien toteuttamaa lakisääteistä peruspalvelujen arviointia, joka tehdään tai on tehty ainakin tähän saakka joka toinen vuosi. Lisäksi aveilla on etenkin kirjastotoimen edistämiseen liittyviä toimeenpano-, ohjaus-, valvontatehtäviä omalla alueella. Elyillä on 3 vastuualuetta, eli elinkeinot, työvoima, osaaminen, liikenne ja infrastruktuuri ja ympäristö ja luonnonvarat. Kulttuuri kytkeytyy erityisesti tuohon e-vastuualueeseen, eli elinkeinotoimintaan, jolloin esimerkiksi luovien alojen yritysten edistäminen ja tukeminen kuuluu elyjen toimintaan. Ja lisäksi etenkin tuonne y-vastuualueelle kytkeytyy myös kulttuuriympäristöön liittyviä tehtäviä. Valtion aluehallintoon kuuluu myös taike ja sen alueellinen toiminta. Ja taikehan on ainoa kulttuurin aluehallinnon organisaatio, jonka tehtäviin kuuluu yksinomaan edistää taidetta sekä myös kulttuuria silloin, kun se ei ole muiden viranomaisten tehtävänä. Taiken alueelliset taidetoimikunnat toimii asiantuntijaeliminä, jotka päättää esimerkiksi apurahoista ja palkinnoista alueellaan. Lisäksi hanketoimintaa toteutetaan monella alueella ja taike tarjoaa esimerkiksi erilaisia asiantuntijapalveluja. No entäs sitten Ruotsissa? Keskeinen ero tosiaan maiden alueellisten kulttuuripolitiikkojen välillä on se, että Ruotsissa vastuu alueellisesta kulttuuripolitiikasta on osoitettu näille itsehallinnollisille alueille. Ja näiden alueiden rooli kulttuuripolitiikassa on yhä enemmän vahvistunut, etenkin vuonna 2011 käynnistyneen niin kutsutun yhteistoimintamallin, eli kyllä Tyrsanverkansmodellenin myötä. Ja tässä mallissa lähtökohtana oli, että haluttiin vahvistaa kulttuuripolitiikan yhteyttä asukkaiden tarpeisiin sekä myös mahdollistaa sitä laajempaa kulttuuripoliittista päätösvaltaa eri alueilla. Ja tässä mallissa kansallista rahoitusta ryhdyttiin kanavoimaan alueille tämmöisten alueellisten kulttuurisuunnitelmien perusteella, joita toteutetaan lähtökohtaisesti joka 4. vuosi. Ja näissä suunnitelmissa keskeistä on se, että nämä suunnitelmat tulee valmistella alueilla yhteistyössä alueiden, kuntien sekä erilaisten taide- ja kulttuuritoimijoiden kanssa. Sillä tapaa näiden suunnitelmien valmistelu tarjoaa tämmöisen vakiintuneen rakenteen eri toimijoiden yhteistyölle ja vuorovaikutukselle siinä kulttuuripolitiikan rakentamisessa alueella.
Näissä alueellisissa kulttuurisuunnitelmissa pitää myös käsitellä tiettyjä samoja osioita eri alueilla, esimerkiksi tiettyjä taiteen aloja. Ja tällä tapaa suunnitelmissa halutaan säilyttää yhteys Ruotsin kansallisiin kulttuuripoliittisiin tavoitteisiin. Tässähän on eroa Suomeen myös, koska Suomessahan tällaisia parlamentaarisia kulttuuripoliittisia tavoitteita ei olla määritelty. Ruotsissa myös erona Suomeen on se, että alueet ylläpitää monia taide- ja kulttuurilaitoksia, toisin kuin Suomessa, jossa taas taide- ja kulttuurilaitokset on usein kuntien ylläpitämiä tai erilaisten yksityisten toimijoiden ylläpitämiä. Mutta tämän yhteistoimintamallin myötä Ruotsin valtio, alueet ja kunnat jakaa yhdessä rahoitusvastuuta alueellisesta kulttuuripolitiikasta ja sen toteuttamisesta. Karkeasti arvioituna alueiden rahoitusosuus on ollut hieman matalampi kuin valtion ja kuntien yhteensä. Mutta sinänsäkin nähdään se, että alueiden rooli on hyvin merkittävä Ruotsin kulttuuripolitiikassa. No, tässä on vedetty nyt yhteen joitain huomioita kulttuurin aluehallinnon nykytilasta Suomessa suhteessa Ruotsiin. Ja me voidaan tuosta edellä käydystä karttakuvasta ja muusta myös nähdä, että Suomessa kulttuurin aluehallintoa ei olla rakennettu noudattaen selkeää aluejakoa, eikä myöskään erityisen suunnitelmallisesti. Tämä on tehty hyvin tiuhan tahtiin aluehallinnon uudistuksia, joissa usein se kulttuuripoliittinen näkökulma on ollut heikko tai puuttunut kokonaan. Suomessa kulttuuripoliittista valtaa on jaettu etenkin valtion aluehallinnon sisällä, ja aluetasolla on osoitettu etenkin julkista valtaa ja vastuita. Ja tässä on taas eroa niihin Ruotsin itsehallinnollisiin alueisiin, joilla on myös poliittista ja taloudellista valtaa, mitä on delegoitu sieltä kansalliselta tasolta. Nykyisellään Suomessa nämä epäselvät aluerajat, eri suunnista tuleva kansallinen ohjaus ja myös semmoisten vakiintuneiden koordinaatiorakenteiden puute monin paikoin vaikeuttaa aluehallinnon organisaatioiden mahdollisuuksia rakentaa alueellista kulttuuripolitiikkaa monella alueella. Ja ne myös vaikeuttaa esimerkiksi taide- ja kulttuuritoimijoiden mahdollisuuksia osallistua tämän alueellisen kulttuuripolitiikan rakentamiseen. Entä sitten jatkossa? Suomessahan aluehallinto on tosiaan ollut jatkuvien uudistusten kohde myös kulttuuripolitiikassa, eikä muutosta ole ihan lähiaikoina näköpiirissä. Meillä on meneillään laaja valtion aluehallinnon uudistus, jossa halutaan muodostaa uudet elinvoimakeskukset sekä koota lupa-, ohjaus- ja valvontatehtäviä uuteen valtakunnalliseen virastoon. Ja tämä uudistus tulee vaikuttamaan avien ja elyjen tehtäviin ja sen myötä myös kulttuurin aluehallintoon. Samaan aikaan TAIKEn toiminta nykyisellään on päättymässä, kun TAIKE ja kansallinen audiovisuaalinen instituutti KAVI on tarkoitus yhdistää uudeksi virastoksi vuoden 2026 alusta alkaen. Ja TAIKEssa on jo käynnistynyt tämmöinen toimikuntauudistus, jonka yhteydessä on keskusteltu esimerkiksi alueellisten taidetoimikuntien lakkauttamisesta ja korvaamisesta vaihtelevilla paneeleilla. Ja keskeinen kysymys nyt on sitten se, että millä tapaa kulttuuripolitiikka ja sen rakentamisen mahdollisuudet eri alueilla huomioidaan näissä aluehallinnon uudistuksissa. Ja millaisiksi uudet kulttuuripolitiikan alueet valtion aluehallinnossa tulee muodostumaan. Pystytäänkö niissä huomioimaan esimerkiksi maakuntien alueet ja yhteys maakunnan liittojen toimintaan alueellisessa kulttuuripolitiikassa? Samaan aikaan me voidaan nähdä, että alueelliselle kulttuuripolitiikalle on yhä kasvava tarve. Me tiedetään, että kunnat erilaistuu monin tavoin ja esimerkiksi kuntien kulttuuritoiminnan toteuttamisessa on jo pitkään havaittu esimerkiksi taide- ja kulttuurilaitosten toiminnan keskittyminen suuriin maakuntakeskuksiin. Myös rahoitus on hyvin erilaistunutta ja joissain kunnissa kulttuuritoiminnan henkilöstöresurssi on lähes olematon käytännössä. Ja tämä kuntien erilaistuminen kulttuuritoiminnan toteuttajina voi olla yksi keino perustella alueellisen kulttuuritoiminnan merkitystä. Esimerkiksi kulttuuripalvelujen turvaamisessa erilaisissa kunnissa eri puolilla alueita. Alueellisen kulttuuripolitiikan tulevaisuudelle on tosi olennaista myös mahdollisuus vastata alueellisiin tarpeisiin. Tällöin keskeisiä kysymyksiä on vastuu alueellisen kulttuuripolitiikan koordinoinnista sekä siitä, ketkä voi osallistua tämän alueellisen kulttuuripolitiikan rakentamiseen ja millä tavalla. Alueen kulttuuripolitiikka voi kasvattaa merkitystään etenkin silloin, kun se voi aidosti vastata erityisiin alueellisiin tarpeisiin toimijakentällä ja laajemmin
kansalaisten parissa. Kiitoksia. Meninkin asiassa eteenpäin. Hyvä, kiitoksia Vapulle ja varmaan jatketaan nyt sitten suoraan toisella alustuksella. Eli Rosa Meriläinen, ole hyvä. Kiitos kovasti. Mutta alustuksessa on tämmöinen jännityselementti, että meillä on kotiin tulossa tänään sähkömittarin vaihtoja, niin mä joudun pitämään tässä varmuuden vuoksi puhelinta ulottuvilla, jos sieltä tulee joku koirien kanssa tullut ongelma. Mutta mä en näytä siis kalvoja. Tämä on yksi mun lupaukseni olympiakomitean, joka on meidän tärkeä tätä, yhteistyökumppani edunvalvonnassa. Liikunnan ja kulttuurin asiaa usein edistetään rinta rinnan, niin mä oon tehnyt olympiakomitealle tällaisen tuomiliikkeelle lupauksen, että näinä etätyöaikoina, aina kun minä puhun, niin ei tarvitse istua puhelimen ruutua tai tietokoneen ruutua tuijottaen, vaan voi mennä vaikka kierimään lattialle tai kävelemään ulos tai voi venytellä tai jumpata tai joka tapauksessa ei tarvitse olla ruudun vankina. Eli pidän lyhyen alustukseni näin vapaana ja kannustan kovasti esittämään kysymyksiä ja kommentteja. Eli jos on mielessä kommentti, niin ei tarvitse väkisin muotoilla sitä kysymyksen muotoon, että ihan oma mielipide riittää näin tästä osallistujalistasta, että on todella asiantunteva ja mahtava osallistujajoukko tähän tilaisuuteen, että ihan teidän omankin ajattelun jakaminen tässä yhteisessä tilassa niin on varmasti hyvä ajatus. Kulttuuripoliittinen selontekotyö on tosiaan kiihkeässä vaiheessa. Olen luvannut tässä vähän arvioida sitä, että minkälaisia kulttuuripoliittisia muutoksia sieltä on luvassa, mutta ei tuoda tietysti varoa, mitä ennustaa, koska ennustuksilla on tapana toteutua ja sitten toisaalta on vielä sellainen vaihe, että kaikki voivat vaikuttaa. Että jos teillä on vaikka mielessä kysymys, että tuleeko kunnat kuulluksi? Monet kaupunkien ja kuntien edustajat ovat tätä mutta kysyneet tässä matkan varrella, että tulevatko kunnat kuulluksi, niin kunnathan tulee kuulluksi vaan mikäli kertovat oman mielipiteensä. Eli siellä on koko ajan se verkkolomake auki, mihin voi sen oman näkemyksensä jättää. Että tässäkin tapauksessa kulttuurihallinto on kevyttä ja huokosta, eli siellä kyllä jokainen niin kuin hyvin muotoiltu tekstin pätkä niin otetaan hurraten vastaan ja käsittelyyn, koska tätä kulttuuripoliittista selontekoa ei oikeastaan kirjoiteta virkatyönä, vaan siellä on sillä työryhmällä ihan semmoista kirjoittavaa roolia. Eli takuulla, jos teillä on joku näkemys muodostunut oman ammatin, oman työn pohjalta tai muutenkin, niin sen laittaminen hyvin muotoiltuna sinne esityksenä sinne verkkolomakkeeseen, niin suosittelen. Aikatauluhan siellä on sellainen, että siellä on tietysti pienryhmät kokoontunut, että esimerkiksi kirjallisuuden osalta, kirjallisuus on ainut tämmöinen, millä on tämmöinen alakohtainen oma pienoistyöryhmä, johtuen ehkä kahdesta asiasta, sen takia, että ensinnäkin, että kirja-ala oli toivonut, että hallitus valmistelisi aivan oman kirjallisuuspoliittisen ohjelman. Ja sitten toisaalta siellä on niin voimakas turbulenssi siellä kirjallisuuden alalla, kun tämä digimurros on nyt kun mullistanut kirjailijoiden ansainnan. Ja toki sitten toinen puoli, että on lisännyt valtavasti saavutettavuutta kuluttajien näkökulmasta, kun äänikirja on tuonut kirjallisuuden monen sellaisen ihmisen elämään, joiden arkeen aikaisemmin lukeminen ei ole meinannut mahtua, niin nyt sitten mahtuu, mutta että se on niin kuin, ehkä sillä tavalla kuin ymmärrettävää, että siellä on yksi tämmöinen alakohtainen, mutta toki muutenhan kulttuuripoliittista selontekoa pyritään tekemään niin, että se on kulttuuritaiteen kokonaisuus näkökulma. Mutta on ehkä semmoinen, että kun lähdetään ennustamaan, niin te varmaan tiedätte, niin kaikilla muillakin toimialalla, niin myös kulttuurista, niin on sekä sellaisia voimia, jotka haluavat uudistaa, että sellaisia voimia, jotka haluavat säilyttää. Ja on vaikea sanoa, että löytääkö se työryhmä sellaisen hengen,
että se kun uudistaminen on aitoa eikä retorista. Että ollaanko siellä vaikka halukkaita ja valmiita rakenteiden uudistamiseen tai rahoituksen uudistamiseen, niin se jää nähtäväksi. Sitä keskustelua siellä kyllä käydään. Ja niitä voimia, jotka sitä haluavat, ja sitten on tietysti aina myöskin niitä, jotka ovat synnyttäneet järjestelmän sellaiseksi, kuin se nyt on, tai ainakin syvästi ymmärtävät, miksi järjestelmä on hyvä. Etenkin se ne, etenkin. Aina kun Suomessa kulttuuripolitiikassa läsnä se keskustelu, että oikeastaan parasta on se, että olisi kaikkea sitä, mitä nytkin, mutta vähän enemmän, vähän paremmin rahoitettuna. Mutta että kyllä siellä ainakin siis keskustellaan vakavasti ikään kuin aidosta uudistamisesta ja uudistuksista. Sitten toinen kysymys, mikä liittyy ehkä tähän alakohtaisuuteen tai otetaanko kunnat huomioon tai kun siinä kohtaa, kun niukkoja resursseja jaetaan, että mitä valintoja tehdään, niin tässäkin kulttuuriala on samanlainen kuin kaikki muutkin toimialat, että on voimia, jotka keskittyvät vetämään kotiin päin ja sitten voimia, jotka haluavat ajatella kokonaisuutta ja hakea ratkaisua jostakin muusta kuin siitä ikään kuin oman työpaikan välittömästä edusta käsin. Ja tässäkin nähtäväksi jää, että kumpi sitten siellä työryhmän työssä enemmän voimistuu, mutta ainakin itse olen luottavainen, että siellä on sitten selontokia kirjoittamassa useita sellaisia kulttuurialan toimijoita, joilla on kykyä katsella laajasti useampaa kulttuurialaa ja ettei olla sellaisella kapealla edunvalvontakatseella, vaan omaa taiteen alaa edustamassa, että aina se semmoinen niin kuin siiloinen edunvalvonta estää käytännössä isompia uudistuksia. No, se on semmoinen oma logiikkaansa. Poliitikot on siitä kivoja, että nehän on yleensä kiinnostunut kulttuurista ja taiteesta kokonaisuutena, että jos katsoo politiikan kokonaisuutta, niin kulttuuripolitiikka on semmoinen aika pieni osa sitä kaikesta jo ihan taloudellisesti, että alle prosenttia valtion budjetista ja sen takia poliitikkojen näkökulmasta heille on aina niin kuin mielekkäämpää puhua koko kulttuurista kerralla. Tässä on ikään kuin riittävän pieni osa-alue, että heille ei ole tarvetta palastella pienempiin osiin. Sitten tässä, kun Vappu mainitsi tästä taidetoimikuntauudistuksesta mahdollisesta, niin sehän etenee niin kuin omalla radallaan, että se ei oikeastaan se menee niin paljon vauhdikkaammin, koska käytännössä taikelain uudistukset on tulossa ensi syksynä varmasti jo ulos, niin niitä niin kuin sitä valmistellaan niin kuin NYT, se ei ehdi odottamaan tätä kulttuuripoliittisen selonteon aikataulua. Eli se, että jos ja kun alueelliset taidetoimikunnat lakkautetaan ja siirrytään tämmöiseen asiantuntijapoolimalliin, mitä pidän tällä hetkellä todennäköisimpänä vaihtoehtona, niin käytännössä ne päätökset tehdään tänä keväänä riippumatta sitä selonteko-aikataulusta. Mutta se selonteon aikataulu on siis sellainen, että työryhmän kiihkein työvaihe on alkamaisillaan, koska nyt on ollut alueellisia kuulemisia ja on ollut kyllä niin kuin mun mielestä niin kuin hyvä yritys järjestää näitä keskusteluja ja tilaisuuksia kaiken kokoisilla paikkakunnilla hyvin erityyppisillä foorumeilla sekä kun tavallisia kulttuurin ystäviä, yhdistysaktiiveja kuunnellen että ammattilaisia, että sitten niin kuin yleisesti vaikka alueen elinkeinoelämän ja päättäjien edustajia, että haettu ainakin semmoista niin kuin laajaa kuulemispohjaa. Ja esimerkiksi Kaisa Rönkkö, taiteen edistämiskeskuksen johtajana, niin musta niin kuin upeasti työryhmän jäsenenä on koko ajan myöskin hyvin eri kokoisten kuntien näkökulmasta hakenut sitä informaatiota ja käy keskusteluja ja kuuntelee ja osallistuu tilaisuuksiin tasapainoisesti niin kuin koko valtakunnan erilaisten todellisuuksien tilanteita huomioon ottaen. Että ainakin itse uskon, että tiedon puutteeseen siellä ei niin kuin mikään homma kaadu, että työryhmällä on käytettävissään sekä omasta takaa että näiden kuulemisten kautta niin tosi laajasti tietoa, mutta edelleenkin se, että mikä päätyy sitten lopullisesti kirjaukseen, kun tämä on, kun mä olen aina siitä, että kuka jaksaa tehdä hommia, niin
varmin tapa varmistaa, että hyvä näkökulma menee selontekotekstiin mukaan, on laittaa se tekstiehdotus sinne verkkolomakkeelle nyt itse. Et ikinä ei kannata luottaa siihen, että joku tekee, että todennäköisesti on ihan mahdollista, että joku unohtaa tai ei tule ajatteleeksi tai ei osaa muotoilla. Ei osaa muotoilla sellaista lausetta, joka päätyy sinne lopulliseen tekstiin. Työryhmän työ on määrätty loppumaan 30.6. eli kesäkuun lopussa, mutta ei se tietenkään niin kuin, sanotaan, että en jättäisi juhannuksen viimeiselle viikolle, juhannuksen jälkeiselle viikolle tätä vaikuttamistyötä, että kyllä niin kuin kesäkuussa alkaa olla vähän myöhäistä, että kyllä se kannattaa nyt se vaikuttaminen tehdä. Kesäkuussa työryhmä pitäisi sitten se oma työnsä tosiaan antaa ja tällä hetkellä ministeri Multalan tavoitteena on se, että selonteko annettaisiin eduskunnalle lokakuussa. Toki sielläkin voi vielä muuttua. Esimerkiksi silloin vuonna 2011, jolloin edellisen kerran on eduskunnalle annettu kulttuuripoliittinen selonteko, jolloin oli muuten se vaikutus, että sen perusteella perustettiin TAIKE. Eli se oli aidosti rakenteita uudistava ja linjaava paperi. Mutta silloin eduskuntaan meni sellainen teksti, jossa esitettiin, että pitäisi laatia tämmöinen kulttuurimaahanmuuttopoliittinen ohjelma. Silloin oli tunnistettu, että maahanmuuttajaväestö kasvaa ja heidän osallisuus kulttuuripalveluihin on heikompi. Ja tämä tilanne on vaan voimistunut, mutta eduskuntakäsittelyssä se maahanmuuttopoliittinen ohjelma putosi pois. Eli eduskunta ei halunnut sitä siihen lopulliseen selontekoon. Eli sillä eduskuntavaiheellakin on vielä merkitystä, joten olisi tosi tärkeää, että sitten ainakaan että mikään ei niin kuin vahingossa ainakin lipsahda siellä syksyllä niin kuin väärään asentoon eduskunnassa. Että jos on joku asia, mitä siellä selonteossa on jotakin hyvää, mitä intohimoisesti kannattaa, niin se pitää päättäjille sitten kertoa. Että meidän kunnassa, meille on tärkeää, meidän maakunnassa on tärkeää, että täällä on tämä kohta. Ja puolustaa niitä hyviä kirjauksia. Ja vastaavasti tietysti voi torpata vielä eduskuntavaiheessa jonkun, jos haluaa sieltä joku pois, niin sekin onnistuu. Että kyllä sillä eduskuntakäsittelyllä on merkitystä. Ja jos ei olisi, niin mikä ihmeen takia tehtäisiin ikinä selontekoja. Sen pointtihan on se, että selonteko on ainut tapa saada kulttuuripolitiikka täysistuntosalin keskusteluun, koko eduskunnan käsittelyyn. Tämä on mahdollisuus nostaa koko kulttuuripolitiikan arvovaltaa omalle paikalleen tietysti, että kulttuuripolitiikan painoarvo vastaisi kulttuuria tai yhteiskunnallista merkitystä. Niin selonteko ja tämä keskustelu on se väline, millä se tehdään. Ja toistaiseksi olen ollut ainakin tosi innoissani ja kiitollinen siitä, miten monet ihmiset ovat heittäytyneet tähän kulttuuripoliittiseen keskusteluun. Ja kunnan viranhaltijat monissa kunnissa myös kulttuurihallinnon ulkopuolella on ollut halukkaita käymään sitä keskustelua, mikä itse asiassa on kunnan tehtävää, mikä on kunnan kulttuuritoiminnan roolia, mikä on kunnan ja valtion ja eri näiden rakenteiden väliset tehtävänjaot ja mitä tässä itse asiassa tavoitellaan. Mikä on se syy, miksi näitä palveluita rahoitetaan? Se on tärkeä keskustelu. Kulttuuripoliittinen selontekoa tehdään nyt niissä olosuhteissa, missä kulttuurirakenteet haurastuu kulttuurista. Leikataan tällä hallituskaudella joka vuosi todennäköisesti jonkin verran. Nyt miltä näyttää nyt tuleva kehysriihi, niin näyttää siltä, että verrattuna moneen muuhun toimialaan, niin kulttuurileikkaukset ovat suhteellisen maltillisia, mutta toki se mittakaava on aina se, että kulttuurialan sisällä, kun rahat ovat niin vähiä ja tiukassa, niin jokaisella leikkauksella on tavallaan, että miljoona euroa näyttää poliitikolle tosi pieneltä summalta, mutta kulttuurialalla se on sitten heti 40 työpaikkaa, mikä katoaa. Et se on niin, kun hauraisiin rakenteisiin, niin valtavia iskuja. Mutta että miltä nyt näyttää, että minkälaisia uudistuksia sieltä kulttuuripoliittisesta tulee, niin todennäköisesti tämä luovien alojen edistämisen elinkeinopolitiikan näkökulma vahvistuu tässäkin paperissa. Se oli jo siinä tulevaisuusraportissa, ja monet kunnathan tässä on ollut jo edelläkävijöitä, että vaikkapa Kajaanissa niin se uusi taidekampusinvestointi on nimenomaan elinvoimarahoista. Ja
Ja monella paikkakunnalla mä näen, että miten nimenomaan se elinvoima, elinkeinopuoli on sitä niin kuin, ihan kuin toimii tällä hetkellä investoivana ajurina siellä kulttuuripuolella. Ja varmasti ajattelu pakottaa myöskin sen kulttuuripoliittisen selonteon ottamaan kantaa sitä, että miten tämä poikkihallinnollisuus ratkaistaan. Se on yksi korona-ajan opetuksia, että oli paljon sellaisia näkökulmia, jotka meinasi pudota sinne OKM ja TEMin väliin. Ja nytkin vaikka kulttuuriviennin rakenteiden osalta, niin siinä on sitten kuitenkin 3 ministeriötä jo pelureina, että mistä löytyy sellainen rakenne, joka mahdollistaa tämän poikkihallinnollisen luovien alojen edistämisen, kulttuurialan elinkeinopoliittisen edistämisen. Varmaan siellä keskustellaan siilojen purkamisesta. Eli meillähän on valtiollinen taidepolitiikka jakautuu ikään kuin, että jokaisella taiteen alalla on ikään kuin oma rivinsä ja oma virkahenkilönsä ja oma rakenteensa. Ja se on syyt, miksi se on syntynyt, ja siinä on kaiken sanan hyvät puolensa, mutta se on varmasti sellainen keskustelu, mitä siellä, mihin otetaan kantaa, että pitäisikö näitä taiteenalojen välisiä siiloja purkaa. Toki siihen niin kun se yksi syy, missä siilot on syntynyt, että moni taiteenala ajattelee, että heidän asemansa ja yhdenvertaisuutensa muiden taiteenalojen joukossa turvataan juuri sillä omalla momenttirivillä, omalla edistämiskeskuksella, omalla järjestöllä, omalla asialla, mutta mikä sitten on optimaalinen määrä siiloja ja miten ne siilojen suhteet menee, niin sitä siellä käsitellään. Päällekkäisyyksien purkaminen, meillähän on jonkin verran ilman sormella osoittamatta niin toimijoita, jotka tekevät samantyyppisiä tehtäviä, että löytyisi sieltä tehokkuutta, niin varmaan siitä keskustellaan siellä. Uskon, että sitten tosiaan tulee joku erikseen kirjallisuuspoliittinen osuus. Ja ehkä toinen semmoinen teitä kiinnostava asia, niin mun mielestä selvä, ei bubbling under, vaan yläpuolelle jo kupliva, vahvistuva trendi kulttuuripolitiikassa on aluekehitys. Eli kulttuurin merkitys alueiden uudistamisessa ja kehittämisessä, niin uskoisin, että se tulee myöskin näkymään tässä kulttuuripoliittisessa selonteossa uudella tavalla. No, ennustukset on aina ennustuksia, mutta jos ajatellaan, että meillä on niin kuin tähän saakka ehkä se alueellinen näkökulma ollut enemmän ihan kuin vaan se, että ihan kuin kulttuuripolitiikka taataa kulttuurin ja taiteen alueellinen saatavuus. Mutta ei ole ajateltu, että sillä kulttuurilla on sinänsä ikään kuin semmoista, että sillä tarvii olla semmoista muutosajuri tai elinvoima kun erityistä merkitystä, että varmaan meidän aikakausi tietysti kaikkea, mitä julkista rahoitetaan, niin yhä enemmän haetaan myös sitä välinehyötyä. Se on sitä näkökulmakysymys, että onko se hyvä vai huono asia, mutta että mä uskon, että tämä aluekehitys näkökulma tulee uutena juttuna sinne kulttuuripoliittiseen selontekoon. Ja tässä nämä minun ennustuksen ja toivottavasti teillä on nyt kysymyksiä ja kommentteja, niin minä ja Vappu ollaan innolla valmiita vastaamaan. Joo, ensinnäkin kiitoksia kovasti sekä Rosalle että Vapulle tosi mielenkiintoisista puheenvuoroista. Se täytyy tähän heti ensi alkuun sanoa, että aihe kyllä kiinnostaa. Meillä oli äsken 116 kuulijaa tässä tulevaisuustutkassa. Mä luulen, että se on tulevaisuustutkien ennätys tähän asti. Että aika hieno. Eli oli oikeastaan, kun sanoit, että kulttuuripolitiikka kiinnostaa. Kyllä, tietysti hyvät puheenvuoron pitäjät myös kiinnostaa. Tosiaan, niin kuin on todettu, pyydetään tai toivotaan kovasti niin kuin kysymyksiä katsojilla. Teitä on tosiaan siellä runsaasti konkreettisia, selviä, yksinkertaisia kysymyksiä. Mutta sitä ennen minulla on itselläni tässä pari kysymystä mielessä. Uudenmaan liitto valmistelee tai alkaa tänä vuonna valmistella uutta maakuntaohjelmaa. Varsinaisesti sitä kirjoitetaan nyt sitten ensi vuoden puolella. Tehdään myös selvitystä tällä hetkellä siitä, että mikä voisi olla maakunnan liiton rooli
ja tehtävä niin kuin kulttuurin saralla, eli kulttuuri on aika tavalla esillä, ja nyt niin kuin tähän selontekoon viitaten, niin toukokuussa on sitten Vantaalla niin tämä alueellinen tilaisuus. Siihen liittyen kysyisinkin oikeastaan Rosalta ensin, että viittasit kyllä äsken aluekehitykseen, mutta näetkö, että maakunnan liitoilla on minkäännäköistä roolia tässä selonteossa, ja siihen liittyen toinen, mihinkä viittasit, niin kun meillä on yksi keskeinen tavoite maakuntaohjelmassa työllisyysasteen nosto, niin pystytäänkö selonteolla vaikuttamaan niin kuin esimerkiksi luovien alojen työpaikkojen lisääntymiseen? Joo, kyllä, ja tiedän kyllä, että monilla maakuntaliitoilla onkin niin tohimoja tähän kulttuuripoliittiseen selontekoon, koska olisi myöskin niin, että jos vaikka alueellista saatavuutta ei erikseen mainita kulttuuripoliittisessa selonteossa, niin se voi johtaa siihen, että ikään kuin valtion rahat alueille vähenee. Että semmoinen ihan niin kuin suora edunvalvonta-intressi toki liitoilla on. Ehkä niin kuin, maakuntaliitolla on tietysti niin kuin rooli myös siinä, että kun meillä maakuntaliitot on se, joka on tavannut käymään keskustelua aluekehityksestä TEMin kanssa. Ja niissä debateissa, niissä neuvotteluissa, niissä keskusteluissa ei niin kuin OKM-kulttuuripoliittinen osasto on yleensä niin kuin aivan ulkona, ei tavallaan millään tavalla mukana. Ja tämä on ehkä sellainen muutos, mitä nyt tarvittaisiin tähän, että nämä niin kuin eri hallinnonalat niin kuin vähintäänkin nyt ymmärtäisi toistensa näkökulmaa, kun se on helposti sellainen itseisarvoisen taiteen näkökulma siellä OKM:ssä. Ja sitten ymmärrettävästi maakuntaliitolla on halua juurikin hakea elinvoimaa, työllisyyttä, joita kaikkia kulttuuri voi tuoda, mutta että valinnoilla on merkitystä, että mitä työpaikkoja ja kenelle ja kuinka paljon. Että kyllä se, että lähdetäänkö niin kuin selvästi tämmöisen niin kuin työllisyyden kasvun näkökulmasta ja kulttuuripoliittisen selonteon tekoon, niin sillä on merkitystä. Ja haetaanko jotakin sellaisia, kun ehkä niin kuin luovien alojen edistäminen TEMissä tähän asti, niin siinä on ollut painopisteenä se, niin kuin semmoinen Business Finland -lähtöinen, ehkä se kulttuurin vientipuoli tai semmoinen ikään kuin kansainvälisten kasvuyritysten näkökulma. Ja aluekehittämisen kannaltahan olisi usein olennaisempaa saada niitä, sitä ikään kuin aluskasvillisuutta sinne, lisää niitä kulttuurialan pienyrityksiä ja niiden verkostoja, jotka luo sinne alueelle konkreettista ikään kuin niitä Kalle ja kamera -tyyppisiä pienyrityksiä ja sitä elinvoimahyötyä. Että mä uskon, että maakuntaliitoilla on aika paljon annettavaa tähän selontekoon, koska teillä on sitä osaamista juuri aluekehittämisestä paljon paremmin kuin OKM:ssä. Ja sitten toisaalta ne valinnat, joita sinne selonteossa näkyy, niin voi olla sellaisia, että niistä ei ole teille mitään hyötyä, tai sitten niistä on hyötyä. Ihan tämmöinen konkreettinen, koska mä oon tämmöinen rahoituspuolen ihminen, että osaatko ennustaa, että tuleeko niin kuin vaikkapa eri EU-rahoitusvälineiden tai kansallisten rahoitusvälineiden hyödyntämiseen jotain niin kuin näkemyksiä siihen selontekoon? Koska niin kuin tavallaan tämähän on niin kuin aika hankala kysymys Suomessa, koska rahaa on aika vähän ja meidän pitäisi pystyä hyödyntämään niin kuin kaikennäköistä rahoitusinstrumenttia. Joo. En osaa sanoa, että kykeneekö ne siihen antamaan sellaista selkeää kirjausta, jos olisi apua, että mutta toki siis ylipäänsä, että jos sellainen kasvun ja työllisyyden ja aluekehittämisen näkökulma näkyy siinä paperissa, niin kyllähän se ohjaa. Että se de facto vaikutushan tulee ja sitten. Ja instrumentit tulee sitten niin mukaan. Hyvä, kiitos. No Vappulle ensinnäkin onnittelut tuoresta väitöskirjasta. Kiitoksia. Se on herättänyt huomiota. Siihen väitöskirjaan liittyen mulle tuli oikeastaan kaksi asiaa mieleen, ja ne huomioitkin kyllä tuossa omassa puheenvuorossa. Toinen on se, että kun meillä on tosiaan menossa nyt aluehallinnon uudistus, miten tässä uudistuksessa pitäisi kulttuuri huomioida? Ja toinen kysymys liittyy sitten siihen Ruotsin benchmarkkaamiseen. Mitäs meillä olisi opittavaa sieltä Ruotsista? Hyviä kysymyksiä. Varmaan tuohon ensimmäiseen ehkä sama, mitä Rosakin mainitsi, toi tämmöinen poikkihallinnollisuus ja eri hallinnonalojen välinen vuorovaikutus. Että tässä aluehallinnon uudistuksessa myös, että siinä on erilaisia näkökulmia tietenkin, mutta se, että kulttuuripolitiikka olisi niissä keskusteluissa mukana ja pystyisi katsomaan myös siitä näkökulmasta, että millä tapaa hallinnolliset uudistukset vaikuttaa. Koska niin kuin nähtiin vaikka karttakuvista ja muusta, että sillä on ihan konkreettista merkitystä, että missä ne
kunkin toimialueen rajat menee siihen, että millä tapaa eri alueilla pystytään toimimaan. Ja se alueinen perspektiivi on kuitenkin tosi tärkeää siinä, että me ajatellaan kulttuuria toimialana ja tämmöisenä systeeminä, missä on erilaisia toimijoita, niin se, miten nämä kokonaisuus pystytään hahmottamaan tietyllä alueella, niin se hallinnon rajojen erilaisuus vaikeuttaa sitä, että me pystyttäisiin näkemään niitä kokonaisuuksia eri alueilla ja pystyttäisiin edistämään kulttuuripolitiikkaa laajasti. Ja mitä tulee Ruotsin malliin ja siitä oppimiseen, niin toki ehkä tulee mieleen tuo konkreettinen asia, mikä on siellä tämä alueinen kulttuurisuunnitelma, mikä on luotu semmoinen ikään kuin konkreettinen vuorovaikutuksen alusta. Sehän tietenkin voi olla erilainen, se voi olla myös erilainen eri alueilla, mutta siellä on ikään kuin tämmöinen instrumentti, että toimijat tietää, milloin pystytään vaikuttamaan siihen, milloin voidaan käydä keskusteluja alueellisesta kulttuuripolitiikasta. Jos mietitään vaikka kuntienkin näkökulmaa, milloin kunnat tietää, että he voivat nyt osallistua tähän toimintaan siellä omalla alueellaan, taide- ja kulttuuritoimijat tietää, ja tämä koko ikään kuin kulttuurin toimiala ja systeemi, että siinä on kuitenkin se niin kuin hyvin konkreettinen tapa, millä pystytään sitten vaikuttamaan. Ja myös se sitouttaa tietenkin eri toimijoita toteuttamaan sitä suunnitelmaa. Kyllä, kyllä. Uudellamallakinhan on ollut kulttuuristrategia, joka taitaa muuten päättyä ensi vuonna. Mutta tietysti jos velataan tähän ruotsalaiseen vastaavan, siellä on alueella vähän erilainen rooli ja resurssi kuin mitä meillä on. Että tämä on niin kuin varmaan se yksi. Kysyisin, onko tullut, niin täällä on mun mielestä kommentteja kuitenkin tuolla chattikentässä, mutta onko tullut yleisöltä tai katsojilta niin kuin ihan konkreettisia kysymyksiä? Minna Mattila on. Ole hyvä. Kiitos. Mä vaihdoin tuossa mobiilista tänne koneeseen, kun olin tuossa matkalla. Mä oon tosiaan Minna Mattila ja Uudenmaan ELY-keskuksesta. Ja mulla heräsi kyllä todella paljon ajatuksia ja muuta, että mä oon ehkä viimeisen 4 vuoden ajan yrittänyt edistää sitä, että me täällä kotoutumisen ja hyvien väestösuhteiden kentällä edistettäisiin näitä asioita taiteen ja kulttuurin soveltavalla käytöllä. Ja täytyy kyllä sanoa, että kun mä aloin tästä ensimmäisen kerran puhua, niin ajateltiin varmaankin, että mä oon nyt ihan lopullisesti pimahtanut, mutta mä näen tässä niin paljon sellaista potentiaalia, että me voitaisiin edistää taiteen ja kulttuurin avulla kotoutumista, ihmisten välistä vuorovaikutusta ja niin edelleen. Ja sitten mä vaan mietin sitä, että kun mä oon nyt sillä tavalla jotenkin koen, että mä oon aika yksin täällä meidänkin kentällä, että miten voitaisiin tätä jotenkin laajemmin tuoda ihmisille. Sitten kun mä järkkäsin vuonna 2021 semmoisen ihan silloin korona-aikaan semmoisen tilaisuuden ja siellä muun muassa käytiin konkreettisia esimerkkejä, että millä tavalla vaikkapa suomen kielen opiskelua voi edistää tanssin avulla. Tässä nyt vaan yksi esimerkki. Tässä on niin kuin jotenkin ei ole mitään rajoja, miten niin kuin voisi hyödyntää taidetta ja kulttuuria. Näen tässä todella paljon potentiaalia. Ja sitten kun puhutte tästä poikkihallinnollisuudessa, niin mä oon tosi jotenkin niin kuin ollut yllättynyt siitä, että näitä erilaisia kulttuuripolitiikan ohjelmia, joita on olemassa, niin ne ministeriöt, jotka on ollut mukana näiden ohjelmien laatimisessa, ei ainakaan meille niin kuin alaisille virastoilleen ja laitoksille näistä tiedota mitenkään. Tämä on niinku semmoinen asia, mikä mua ihmetyttää ja toivon, että tähän tuli sitten jotakin parannusta, koska niin kuin sanoin, niin mä näen tässä niin paljon sellaista, mitä me voitaisiin tehdä. Ja tälläkin hetkellä työssäni hyödynnän taidetta ja kulttuuria rasismin vastaisen työn niin kuin edistämisessä, mutta miten te näette, että miten tätä voisi jotenkin edistää tätä nimenomaan tätä soveltavaa käyttöä, vaikka kyllä huomasin silloin vuonna 2021 ja 2020, kun valmistelin näitä asioita ekaa kertaa, että tämä niin kuin oli hyvin ristiriitaista tämä vastaanotto. Et kun mä pyysin tähän esimerkiksi tähän mun seminaariin puhujaa yhdestä paikasta, niin hän närkästyi todella paljon ja sanoi, että taidetta ei tule käyttää soveltavana jotenkin jonkun muun tarkoituksen
saavuttamiseksi, vaan taide on puhdasta taidetta. Ja hän oli todella suivaantunut, ja mä tietysti, kun mä en ole niin kuin tämän alan ihminen, niin kuin taiteen ja kulttuurin niin kuin osaaja, vaan mun substanssi on siellä kotoutumisen hyvien väestösuhteiden edistämisen puolella, niin tämä oli hyvin hämmentävää. Mutta meillä oli siellä Aalto-yliopistosta professori puhumassa tästä taiteen soveltavasta käytöstä, ja hän sitten mua lohdutti yhdessä puhelinkeskustelussa, että itse asiassa taide on aina jollakin tavalla soveltavaa, että hän näki tämän tällä tavalla. Mutta miten te näette tämän, niin kun, että miten tätä voisi edistää jotenkin enemmän, ja varmasti eri aluetoimijoiden tulisi tehdä enemmän yhteistyötä, mutta ylipäänsä tämä tietoisuus, niin miten sitä voisi edistää? Hyvä, kiitoksia Minnalle kysymyksestä. Kumpiko haluaisi? No, Rosa aloittaa. Ulkoinen esittänyt jo siis tälle hallitukselle, että pitäisi olla tämmöinen kulttuurialan ministeriryhmä, mikä toimisi tämmöisenä rakenteena myöskin, erityisesti OKM ja TEMin väliseen yhteistyöhön, mutta myös OKM, TEM, STM-yhteistyöhön, että näitä yhdyspintoja myöskin siellä sosiaali- ja terveyspuolella on huomattava paljon. Ja todennäköisesti tämä keskustelu näistä poikkihallinnon rakenteista on mukana myös tässä kulttuuripuolella selonteosta. Itse osallistuin siihen kotouttamisohjelman valmisteluun. Vastaanotto TEMin päässä oli ehkä vähän hämmentynyt, että mitäs tämä kulttuurilompari tekee täällä näissä meidän tilaisuuksissa. Mutta siellä tosiaan kulttuurisen kotouttamisen osalta, mitä tehdään paljon etupäässä kulttuurin rahoilla, kulttuuritoimen rahoilla, niin siellä haasteena se, että se ei ole ikään kuin strategista ja suunnitelmallista, joten sitä kokonaisvaikuttavuutta on vaikea osoittaa, kun se on yksittäisiä hankkeita yksittäisissä kunnissa tai yksittäisissä jotenkin niin pieniä hankkeita. Et ilman muuta sitä strategisuutta ja suunnitelmallista tarvittaisiin, ja se pitäisi olla kirjattuna sinne TEMin ohjelmiin. Että se ei auta tavallaan, että OKM, se toivotaan, että meidät otetaan huomioon. Nyt tuli just tuore Kuporen tutkimus siitä, että Annika Saarikon ja Sampo Terhon ministerikausilla Sipilän hallituksen kärkihankkeena käynnistetty hanke viedä taiteen prosenttiperiaatetta soteen, eli siis edistää ihmisten terveyttä ja hyvinvointia taidelähtöisiin menetelmiin ja kulttuurikeinoin, että se on ikään kuin vakiintunut muutoksena, ja mä näen tämän muutoksen kyllä meidän kentällä. Totta kai on monia taiteilijoita, jotka ei halua tehdä soveltavaa taidetta, eikä heillä ole siihen koulutusta eikä osaamista. Ei tarvii. Mutta politiikka ja rakenteiden tasolla mitään vastustusta tälle kulttuurihyvinvoinnin näkökulmalle ei ole. Ja tällä hetkellä pikemmin on useissa ammattikorkeakoulussa koulutusohjelmia kulttuurihyvinvointia, eli juuri niin kuin näiden soveltavien menetelmien käyttöön, että tämä koko näkökulma on ammattimaistunut, mennyt rakenteisiin, ja hyvä niin, koska se on keino taata suomalaisen kulttuuripolitiikan kun se kaikkein perustavanlaatuisin ja yleisesti kannatetuin tavoite, eli kulttuuri kuuluu kaikille. Kiitos, saanko Vappu jatkaa? Joo, voisin lyhyesti vaan jatkaa. Tämä on tosiaan hyvä osoitus siitä, että taiteilijoita työskentelee eri toimialoilla yhteiskunnassa, ja se ei ole yksin kulttuuripolitiikan asia. Kuten esimerkiksi alueisiin liittyen, se ei ole yksin kulttuuripolitiikan asia, se on aluepolitiikan asia. Ja hyvä, kun nostit esiin, kiitos, mä olin mainitsemassa kanssa tuon Kuporen tuoreen tietokortin, kannustan katsomaan sieltä Kuparen sivuilta liittyen just tähän kulttuurihyvinvointiin, ja sehän liittyy myös uusiin hyvinvointialueisiin. Eli siinä on taas yksi alueellinen rakenne. Ja haluan myös samalla mainita sen, tuli esiin tuo yritystuki ja Business Finland-asiat, niin meillä on myös tuoretta tietoa siitä, että miten eri alueilla Business Finlandin yritystuet jakautuu kulttuuria luoville aloille. Eli Kuparen sivuilta löytyy siitä lisää. Hyvä, käydäänpä katsomassa. Olisiko lisää kysymyksiä, tai onko chatissa jotain kysymyksiä? Mielellään otettaisiin. Meillä on vielä muutama minuutti tässä aikaa. Jos mietitte, niin mä haluaisin kysyä, kun meillä on tässä nyt sitten meidän uuden Uusimaa-ohjelman valmistelusta vastaavatkin kuulolla, niin miten me huomioidaan kulttuuri nyt sitten tulevassa maakuntaohjelmassa ja sen valmistelussa? Mitä siellä pitäisi löytyä? Te tietysti nostatte kulttuurin kasvun perusteollisuutena Uudenmaan liiton strategian kärkeen. Sitä kautta houkuttelette lisää luovien alojen yrityksiä ja kulttuurialan ammattilaisia ja kasvua tälle alueelle. Suurin osa Suomen taiteilijoista asuu Uudellamaalla, mutta myöskin vaikkapa audiovisuaalisen alan yrityksistä, jossa on ollut erittäin voimakasta liikevaihdon kasvua tällä vuosikymmenellä, niin
suurin osa on Uudellamaalla, niin kuin Helsingissä 80%. Uusmaa on käytännössä kuitenkin ainut alue Suomessa, joka pystyisi olemaan ikään kuin eurooppalaisessa mittakaavassa tämmöinen luovien alojen veturi, joka pystyy kilpailemaan myös muiden eurooppalaisten alueiden kanssa. Että kyllä mun mielestä kun aito kasvun ja elinvoimaisratekijä Uudenmaan liitolle olisi nostaa se kulttuuri sinne kärkeen. Jos se kulttuuri tuntuu vaikealta sanalta ja tylsältä ja kuulostaa pölyseltä, niin aina voi sanoa luovat alat, tarkoittaa aivan sama asiaa. Ei mitään eroa. Hyvä, pistetäänpä sitten asiat. En luopuisi sinänsä kulttuurista itse, mutta ehdottomasti mä lähtisin myös tuosta kärjestä ja ehkä niin kuin siitä alueellisen identiteetin näkökulmasta, että mikä se Uusimaa lähtökohtaisesti on, niin sehän hyvin vahvasti kytkeytyy kulttuuriin ja siihen kulttuuriperintöön ja myös tulevaisuuden kulttuuriperintöön, mitä täällä tehdään. Et jotenkin ajattelen, että sen niin kuin hakeminen, että miten toimijat ja tämän alueen kunnat ja muut, miten kulttuuri täällä nähdään, niin se nousee alueellisesti. Ja se, että siinä ohjelmassa pystytään sitten nostamaan tiettyjä painopisteitä myös siihen ikään kuin kehittämisen kärjiksi. Ja totta kai myös se, että ajatella sitä niin kuin toimialaa laajasti kokonaisuutena. Että usein ajatellaan semmoinen kehämalli, että taiteilijat on siellä ytimessä, mutta sitten sieltä nousee hyvin paljon erityyppistä toimintaa, nousee yhdistystoimintaa, yritystoimintaa, eri vaiheissa ikään kuin ketjuja, miten asiat tapahtuu, niin se, että missä asioissa kannattaa erityisesti liiton panostaa, mikä on semmoinen asia, mitä ei ehkä muualla tehdä, että hahmottaa jotenkin sitä toimijakentän kokonaisuutta ja sitten miettiä, että mikä on se liiton erityinen fokus. Joo, kiitoksia. Meillähän on maakuntaohjelmassa nyt onnellisten Uusimaa yksi teema, että mä ajattelen, että se sisältyy niin kuin voimakkaasti kulttuuri tai luovat alat ennen kaikkea sinne. Kysyisin, onko tullut mitään kommentteja lisää? Ei, aika hiljaista on siellä. No, mäpä kysyn sitten näin päin, niin mitäs terveisiä kuulijakunnalle? Siellä on vajaa 40 henkeä nyt vielä katsomon puolella, niin haluaisitte sanoa tämän ensinnäkin varmaankin selonteon tekemisen näkökulmasta, että kannattaako osallistua esimerkiksi Vantaalla tilaisuuteen tai mitä muita terveisiä teillä olisi kuulijakunnalle? Kannattaa osallistua Vantaalla tilaisuuteen, kannattaa myöskin sinne verkkolomakkeeseen käydä jättämässä ajatuksiaan. Vaikka tuntuu, että me eletään sellaista aikakautta, että huonot uutiset korostuu, niin on ehdoton hyvä uutinen, että kulttuurialahan kasvaa. Kulttuuriala on kasvualla kaikkialla Euroopassa. Tämä on, se liittyy myöskin jotenkin sellaiseen niin kuin luontaiseen ihmisten elämänmuutokseen, että vapaa-ajan merkitys suhteessa kasvaa koko ajan. Ihmiset on myöskin koko ajan valmiita käyttämään enemmän rahaa siihen laadukkaaseen vapaa-aikaan ja siihen itsensä toteuttamiseen vapaa-ajalla, kun kohdistuu suuria intohimoja. Eli jos kulttuuri on teille rakas asia, niin tavallaan onnistuminen on väistämätöntä. Sitten voi vaan ikään kuin miettiä, että miten kun lähtee surffaamaan sillä nousevan aallon harjalla, että miten pääsee sitten juuri haluamaansa suuntaan. Mutta tässä ollaan hyvän voittajan puolella. Joo, no todellakin kulttuurin merkitys varmasti on kasvanut ja kasvaa edelleen politiikassa. Ja nythän on paljon puhuttu, jos puhutaan niin kuin aiemmin tästä hyvinvoinnista, paljon alueellisesta kehittämistä, niin myös tämmöistä niin kuin kansallisesta turvallisuudesta, kulttuurista meidän yhteiskunnan perustana, että on yhä enemmän ikään kuin perusteluja, joiden kautta voidaan eri hallinnon aloille myös viedä. Se liittyy ehkä tähän keskusteluun poikkihallinnollisuudesta, että millä tapaa pystytään korostamaan sitä kulttuurin merkitystä ja näkökulmaa. Ja samaan aikaan sitten myös se asioiden suhteuttaminen toisiinsa on tosi tärkeää, että nyt kun on seurannut keskustelua tästä just kulttuurirahoituksen leikkaamisesta ja muusta, että suhteessa kuitenkin valtion kokonaistalouteen, niin se on hyvin pieni se kulttuurirahoitusosuus, ja siitä leikkaamalla ei kyllä saavuteta minkäänlaisia säästöhyötyjä siinä kokonaisuudessa, mitä halutaan nostaa. Että jotenkin se perspektiiviin asettaminen suhteessa myös eri hallinnonalojen toimintaan, niin se, että mitä ehkä kulttuurialalla voitaisiin enemmänkin tehdä, että mistä mittakaavoista me puhutaan missäkin.
Ja ehkä lopuksi tutkijana voisin nostaa sen, että tutkimustietoa näistä asioista on paljon. Meillä on tehty myös tietokortteja liittyen esimerkiksi tuohon poikkihallinnollisuuteen ja siihen, mitä sitä kuntatasolla voitaisiin edistää. Niin meidän verkkosivuilta löytyy tietoa ja mielellään saa olla yhteydessä kaikissa kysymyksissä meille myös kuporalaisiin. Hyvä, kiitoksia. Ehkä näinä vaikeina aikoina nähtiin positiivisiin puheenvuoroihin, on hyvä lopettaa. Tämä tulevaisuustutka on kiva katsoa tältä pohjalta eteenpäin. Kiitän Rosaa, kiitän Vapua, kiitän kaikkia aamuvirkkoja katsojia tästä aamusta. Kiitos. Seuraava tulevaisuus.